Automaailma on melkoisessa murroksessa eri käyttövoimien osalta. Täyssähköautot yleistyy kovaa tahtia, mutta samalla myöskin lataushybrideitä ja polttomoottoriautoja kehitetään jatkuvasti. Tänään meillä on esittelyssä kaksi mielenkiintoista vaihtoehtoa Audin mallistosta. Täyssähköinen A6 Avant e-tron sekä täysin uusi A6 e-hybrid lataushybridi. Vaikka molemmat autot edustavat A6-mallimerkintää, perustuvat ne eri pohjarakenteisiin. Käydään ottamassa pienet fiilikset, että katsotaan miltä autot tuntuu. Audille ominaiseen tyyliin sisätiloja voisi kuvata laadukkaan, tyylikkäiksi. Ensimmäisenä huomio kiinnittyy isoon kosketusnäyttöön. Tässä autossa myöskin lisävarusteena sitten etumatkustalle on lisänäyttö. Ajoergonomia täällä on erittäin hyvin kohdallaan. Täältä löytyy todella monipuoliset säätövarat. Tästä on hyvä lähteä liikenteeseen. Ohjausvaste on hyvin kevyehkö, mutta keveydestään huolimatta ohjaus on kyllä todella tarkka. Auto reagoi hyvin loogisesti ja terävästi ratin kääntämiseen. Ilmajousitus suodattaa kyllä todella tehokkaasti pinnan epätasaisuudet. Pintakarkeus tuosta tiestä ei oikeastaan yhtään välity tänne ohjaamoon. Polttomoottorin autossa on 2-litrainen bensaturbo. Moottori tuottaa 252 hevosvoimaa ja yhdessä sähkömoottorin kanssa kokonaistehoksi tulee 299 hevosvoimaa ja 450 Nm vääntöä. Vaihteistona autossa on 7-pykäläinen S-Tronic 290 automaatti. Hybridijärjestelmän akun nettokapasiteetti on 20,7 kWh ja toimintamatkaksi sähkölle luvataan 94 kilometriä. Eli nyt ollaan jo niissä lukemissa, että sähköllä pystytään pitkälti toimittamaan kaikki päivän perusajamiset. Autossa on Quattro nelivetojärjestelmä. Nyt me ollaan täällä kuivalla asfaltilla, niin me ei oikein päästä testaamaan tätä nelivedon toimintaa. Mutta aika paljon Audin Quattroja tullut ajettua ja eipä niistä kyllä kovin paljon moitittavaa löydy, joten uskon, että eiköhän tässäkin ole aika kykenevä peli talvikeleille. Rauhallisessa ajossa A6 e-hybrid kyllä vakuuttaa. Laatu näkyy kaikessa suunnittelussa, niin voimalinjassa kuin sitten iskuvaimennuksessa, ohjauksessa. Auto on todella miellyttävä ajaa ja voisi kuvitella, että tällä autolla matkustaisi pitkiäkin matkoja erittäin rennosti maantiellä. Viedään e-hybridi parkkiin ja otetaan sieltä sitten e-tronin ajoon. Katsotaan miltä se auto tuntuu. Ohjaus on kevyehkön puoleinen, hyvin samantyylinen kuin sisarmallissa, mutta täälläkin on erittäin tarkka ja täsmällinen ohjaustuntuma. Alusta suodattaa todella hienosti kaikki pinnan epätasaisuudet ja tarjoaa todella mukavaa kyytiä. Lisävarusteena tähän autoon on otettu virtuaaliset taustapeilit. Näyttö ja laatu on erittäin korkealla tasolla, mutta täytyy sanoa, että tähän hetken aikaa joutuu kyllä totuttautumaan, että näihin oppii samalla lailla luottaa kuin perinteisiin peileihin. Sähkömoottorit sijaitsee sekä etu- että taka-akselilla, jolla on saatu Quattro neliveto aikaiseksi. Auton akusto on nettokapasiteetiltaan 94,9 kWh. Kiihtyvyydeksi 0–100 luvataan 4,7 sekuntia. Silloin kun sähköautot alkoi tulemaan markkinoille, niin monella haasteena oli, että niihin ei saanut kytkettyä vetokoukkua. Nyt tässä autossa maksimivetokapasiteetti on 2100 kg, eli se ei todellakaan ole enää kynnyskysymys, etteikö sähköautolla pystyisi hinaan. Fiilistellään tällä vielä yksi kierros. Mennään ajotilavalikosta tuonne dynamiikkipuolelle ja kokeillaan mitenkä e-tron istuu rataa. Ja tässä huomataan nyt sitten Quattro neliveto. Vaikka voima on aika reippaasti, niin rengas ei jauha yhtään tyhjää. Ohjaus ei myöskään vetele, kun lähdetään kääntämään mutkaan sisään ja auto kyllä vetää todella nätisti just siihen suuntaan, mihinkä ratti osoittaa. Jarrutuntuma erinomainen ja tuossa pienelläkin suoraan pätkällä saadaan 160 vauhdiksi, eli se kertoo siitä, että voimaa riittää. A6 e-tronista jää kyllä hyvä positiivinen mielikuva. Auto tuntuu todella laadukkaalta kokonaisuutena. Tässä vähän niin kuin huomasin, että tähän ajamiseen itse asiassa ei kiinnitä minkäännäköistä huomioon, eli tämä on niin vaivatonta tällä autolla liikkuminen.
Audi nostaa rimon korkealle niin laadun kuin ajettavuudenkin osalta A6 eri voimalinjavaihtoehdoilla. Ajettavuutta voisi kuvata tarkan täsmälliseksi ja kumpikin auto tarjoaa edustusluokan matkustusmukavuutta. e-troni yli 600 kilometrin toimintasäteellä ja nopealla pikalatausteholla sujuvoittaa pitkän matkan taittamista, kun taas sitten e-hybridi on ehkä se ensimmäinen porras sähköiseen maailmaan ja antaa sujuvuutta arkiseen liikkumiseen. Jos tämän kokoluokan auto on hakusessa, niin suosittelen kyllä, että käy koajamassa molemmat mallivaihtoehdot.